Joonas. Morjesta, Jimi. Minä olen kuullut, että sä oot kainuulainen kokkismies. Voit sä loihtia näistä jotakin? Kokeillaan. Kyllähän me jotain saa. Noniin, lähe. Joonas, teikäläisen antavat vinkit siinä. No niin, nyt ollaan täällä Joonaksen ja Jennin kotona. Ja Joonas on jo tehnyt esivalmisteluja ruuille. Ja nyt go with the flow. Meikäläinen tässä kuuntelee samalla, kun Joonas kertoo meille, että mitä esivalmisteluja tämän päivän menulle on tehty. Eli nyt Joonas, äijän on estraadi. Elikkä alkuruuaksihan meillä on semmonen paikallista kuhaa. Elikkä tehdään kuha tartar. Elikkä käytännössä ottaa niin raakaa kalaa. Mä oon laittanut sen suolautua tossa vähän aikaa sitten, elikkä karkeita merisuolaa, sitten tuorepetilliä, vähän sitruunan kuorta laitoin mukaan ja sitten suolapippuria. Ja sitten niin kun sen tartarin lisäksi meillä on sitten alkuruokaa, niin toi Pekka Heikkisen tervaleipää. Leikataan pikkusiivut, paistetaan voissa sipulissa, paistepannolla kunnon voissa ja sit saadaan sinne vähän rapsakkaa pintaa sinne alle. Kyllä. Sitten meillä oli, minkä mä tein tohon alkuruualle kans myöskin valmiiksi, on toi smetanaa, eli purkillinen smetanaa, sitten semmonen mukava nippu tilliä. Yes. Hakkasin sen pieneksi, sitruunankuorta, suolepippuri, niin avot. Yes. Tulee sitten siihen alkuruokaan mukaan. Tätä on kiva nähdä Kainuussa. Kainuussa ei ole liikaa mun mielestä ikinä tällaisia kotikokkeja. Ja Joonaksesta paistaa tää intohimo tällaiseen kokkailuhommiin. Sen takia mä nyt tulinkin Joonakselle siitä nähdä. Mitäs sitten? Elikkä pääruualle meillä on sitten, niin kuin oli puhetta tuossa alun pitäenkin, niin Rantola Angus Entrecote. Lähdetään kohta virittelemään Jimin kanssa tulia tänne ulos. Joo. Meillä olisi tarkoitus nyt sitten paistaa ne ihan niinku ulkotulella. Yksi tärkeä sääntö. Joo. Minä en hakkaa niitä elukoita silloin kun ne elää. Älä et näe mene lyömään sitä piiriä. Se on mureita ja maukasta kun sitä ei mennä hakkaa. Joo. Se on ihan old schoolia se hakkaaminen. Okei, hyvä, kiitos. Riittävän kuuma hiili tai pannu. Ja ei muuta kuin rakkautta ruoan laittoon. Annat sä joku... Mä muistelin, että sä joskus annat mulle vinkin, että pitikö se ulkona vai miten se meni? Siis entrecohan tulee kaikista paras, kun se tehdään niinku ritilän päällä. Joo. Ylimääräinen rasva valuu pois. Joo. Se on sen verran niinku anteeksi antava raaka-aine, että voit niinku käännellä sitä useampaan kertaan. Ja jos haluat, niin tarvittaessa voit vaikka laserata sitä vaikka PT6-soosilla tai millä ikinä haluat, mutta sä et voi tyriä sen lihan kanssa. Okei, no niin, mutta nythän me hoksattiin, että täällä Joonaksen luona on ulkogrilli, niin mehän perhana vetää ulkona se systeemi. Aivan loistava paketti, just näin. Vähän savumakua vielä siihen lihaan, niin mui pien. Mui pien. No niin, kiitos Janne. Jatka sinä vaan karjan kasvattamista sillä Vuokatin vaaramaisemissa, niin me ruvetaan tekemään ruokaa. Ei muuta kuin onnistumisen hetkiä. Hyvä, heippa. Moi moi. Moi. Ja sitten mennään ulos Ritilälle tekemään. Eli pitää vaan nuotio pistää tulille kohta. Elikkä nyt kun ollaan lähdössä Jimi pihalle, niin kyllähän hyvin tapoihin kuuluu niin ottaa pikkusen jenkkiläistä bourbon whiskiä. Okei. Että lämmittää, ei tuu niin kylmä tulla. Kyllä, kiitos. Hyvä. Kyllä. Herrasmies mäihisti. Kiitos. Käy. Siinä muuten on muutama otteeseen niin Sirviön perheen Paljussa muuten. Paljussa nautittu elämästä. Ei oo nyt 3 viimeistä viikkoa ollut kovia pakkasia, mutta ei oo sitä testattu, mutta kuitenkin talvipakkasella ollaan paljuiltu. Voi vähän kääntää, eli ollaan Kainuussa tällä hetkellä. Lunta meillä on suunnilleen yhtä paljon muuten mitä etelässä. Se on muuten mielenkiintoista. Lapissahan taas lunta on huomattavasti paljon enempi. Mitä että Kainuu on nyt jäänyt vähän vähälle lumeelle. Mutta ei se silti sitä ota pois, etteikö meillä olisi tänään hyvät safkat. Ei todellakaan.
jos nyt niinku suden nälkä tulee, niin mikä se on se eka ruoka, mikä mieleen juolahtaa? Kyllä se varmaan menee siihen makaronilaatikkoon. Joo. Arvostan perinteitä ja ilman munnaa, ilman maitoa, koskenlaskijalla ja kauan uunissa, että saa semmosen rapsakaan, tiedätkö, niinku pinna, kunnon paistopinna. Joo. Puolukkahillo ja kunnon ketsuppia, vähän siratsa. Ai että joo, elikkä niinku puolukkahillo ja ketsuppi ei sulje toinen toistaan pois. Nehän tukee just nimenomaan, mitä tulee makaronilaatikon saloihin. Elikkä tosta niinku vuokatin lähitilalta. Pintaa paistettu tuolla meidän ulkotulilla, niin kuin äsken nähtiin, niin ne on vähän aikaa tuossa foliossa vetäytymässä. Niin Joo. Syödään nuo alkuruuat ensin pois. Niinpä. Joo, hei Joonaksella oli niinku syöksy. Jätkäkin pelasi aikanaan pesäpalloa. Kyllä. Joo, Mä olin oikeastaan niinku lyöjokerina. Mä olin silloin aikoinaan niin aika isokin kaveri, semmonen. Joo. Niin en ollut mikään eteniä tyyppi, mutta siinä on noin meidän lisukennoille entrecoteille, eli ihan peruspaahdettuja herkkusiiniä, sitten lanttua ja vähän porkkana. Okei, paistellaan vähän noita herneenpalkoja tuossa niin kuumaksi, niin saadaan semmoista vähän rapsakutsia. Ja makuja tietysti lämmikettä. Tuossa on toi kastike, eli mustaherukka hyytelöä, sitten punaviiniä, vähän lihalientä. Aivan hyvä tuo entrecon kanssa. No niin, nyt ollaan suden nälkä on niin kuin aika kova ja nyt ollaan ensimmäisen ruokalehden kimpussa ja nyt nautittaan kainuulaisista kivoista mausta. Hän tee. Kyllä täytyy sanoa, että ravintola-annos, siis ehdottomasti tervaleipä, sitten tuo Joonnaksen tekemä smetana ja kuha, missä toi sitruuna tuli älyttömän hyvin. Siis ihan selkeästi voisi niinku ehkä vieraruokalajin menossa nähdä. Hyvä se olla pitää kainuulaisittain. Ihminen tykkää ruoasta ja suden nälkä kun koittaa, niin elämä voittaa. Eikö ollut Jimi mahtavaa, että tänään tehtiin kuitenkin semmonen menu, mikä on kaikilla saatavilla. Kaikki pystyy tekemään se ihan kotisohvalta käsiin melkein. Ja kaikki oli lähestulkoon kainuulaisia raaka-aineita, mitkä mun mielestä onnistuttiin erittäin hyvin. Eikö vaan? Joonas, kättä päälle, että oli aivan loistava vierailu teikäläisen luona. Nautin. Kiitos. Ja seuraavassa jaksossa pennotaan lisää kainuulaiseen niin ruokakulttuuriin ja elämään, arkielämään. Jäädään